siihen omiin juttuja. Eilenkin mä menin jollain taksin, ei mitään ekstraa. Ihan se on kuun käsin. Niin minäkin. Niin minäkin. Oikeastaan. Mitä sinun näkösi? Yksipä mahdollista. Joo. Joo. Miksi se on alpaka? Alpakka, niin juu. Mm. Perinteinen. Kasvamassa. Se oli aika mainiota, kun tässä samoin aivan teillekin oli alpakka. Yeah, better for that.